lehdet putoaa hiljaa. Aleksin ääni rauhoittaa mieltä. Juho nauraa, vitsit heittää. Yhdessä heisot saalit löytää. Kahuntin on enemmän kuin show. Se on ystävyys, seikkailu metsän valoon. Juho ja Aleksi meille tiensä antaa. Podcasti, joka sydämiin jää kantaa. Se on ystävyys, seikkailu metsän valoon. Juho ja Aleksi meille. Tervetuloa kuuntelemaan Kuikkahuntingin podcastia. Aleksi ja Juho äänessä. Mitäs me tarinoidaan tänään? En mä tiedä. Viikko taas on mennyt. Nyt ei oo alkoholituotteita, ihan kaffetta on. Joo. Värillinen. Nyt on hyvää kahvetta. Hyvä koko päivä ollut ihan ruikulilla ja vesipaskaa lentänyt koko päivän. Jaha. Ja päätetään, että tänään nauhoitetaan podcastia. Joo, pidetään sitten paussi, kun mulle tulee hätä. Ei Jeesus. Sieli ottaa sopimatonta. Okei. Mitä sä oot viikon aikana touhunut? Kävit ainakin metään. Nyt tänään on tiistai. Tämän viikon aikana en oo vielä. No kävin eilen täällä. No kun viikko sitten tuli podcast-jakso, niin eikö me niinku viikon välein aina kertoa täällä terveisiä? Nyt taitaa olla 2 viikkoa jopa paussi, että ei oo nauhoiteltu. On 2 reissua käyty tässä väliin. Missä sä oot käynyt? Mä oon käynyt Aurassa ja Kullalla ja Porissa. Mutta eikös me olisi yksi pari reissu joku mikä tuli läpi? Joo, mä kerkesin ja kato siinä käymään. Ai uudestaankin. Niin, se on kato Mitsu on tullut taas 2000 kilometriä ja... Mutta eikö sun nyt alkuviikostakin pitänyt lähteä jonnekin? Joo, mutta se siirtyi, ei ollut tulijoita ja Aa. vieraana kun oltais oltu, niin ei saatu voutia sinne paikalle maanantaiksi. Niin. Sitten olisi tiistai keskiviikko onnistunut jahit kyllä, mutta päätettiin, että eiköhän ensi kaudella sitten hyvissä ajoin suunnitella. Aivan. Joo. Itellä meni työreissussa olin pohjoisessa. Ja siitä kun heti pääsin, sitten aloin tekemään puuhommia tulla takatontilla. Joo, ensi vuodelle puita. Joo. Mä kahtoinkin, että vähän avaramman näköinen on tuo sun takapihana. Niin se vähän tuli joo. Kyllä sitä vähän kauhisteli, kun jykää satana sahalla veti ja huuti vaan kaatuu, niin mä otan, ei jumalauta. Mutta se oli niin tiheä, ei sitä niinku tajunnutkaan. Sen käy siltä mieheltä. Joo. Se on kyllä hyvä. On. Kato, kun köyhä yrittäjä revenneet vaatteet. Käytiin jo viime jaksossakin tätä. Eletään tiukkoja aikoja. Oho. Niin, oletaan vaikka se, mitä sä kävit siellä viime viikonloppuna. Aloitetaan kuitenkin toissa viikonlopusta. Niin Aurassa Heikka Huntinkin Hessu järjesti semmoisen isomman kaurisrusakkorallin ja meillä oli siellä ylösajavia koiria eli Saksan seisojia ja sitten oli meidän Lapin koirakin siellä loistamassa kuitenkin. Meitä melkein 30 jahissa. Oho. Siellä oli somesta tuttuja naamoja, muitakin. HR-channeli PT oli ja houkuttelupyynniltä Rosentuukkaa ja kumppaneita ja Artoki oli jahissa, Jousi Arto. Ja Niin. mukavaa oli, pari päivää siellä jahtailtiin ja lauantaina saatiin rusakoita liikkeelle, mutta 5 oli saldona ja 1 kauris ja pulmahan siellä oli kanssa meiltä ajamassa ylös tavaraa ja Joo. mainostamassa pitkäkarvasta Saksan seisoja ja aika paljon herätti kysymyksiäkin ja ihastusta, että onpa kiva koira. Niin. Oikein mukavaa palautetta ja sielläkin oli kuunneltu podcastia ja Oho. joo, moni oli matkalla kuulemma kuunnellut siinä, että mitä mä tarinoin. Oli sitten vähän oikoonut sieltä, että ei kuulemma pällitestejä ole ja hinnatkin on väärät sanottu, mutta se on semmoista, kun me ollaan niin laiskoja kirjoittamaan mitään ennakkoa. Joo, ei. Tää sitten lyhyä kamera päälle aletaan puhumaan. Joo, mutta ei siis ole kuulemma
enää pällitestiä. Se on joku haastattelu vaan nimikkeenä. Okei, niin. Tämmönen. Niin. No joo, kyllä mä itekin huomasin, kun mä sanoin se hinnan, niin sitten kävikö mä sitten illalla vielä jotain katsomassa. Huomasin, että oliko siinä muutaman kympin heitto. Niin. No joo, semmoisia asioita ehkä meikäläisillä ainakin, ettei jää itselle mieleen tuommoiset. Niin. Tärkeitä meikäläisille. Siellähän oli sitten lauantai-iltana peijaiset tietenkin ja sunnuntainahan ei ollutkaan enää jahissa moni kaukaa oli reissussa, niin lähti aikaiseen aamulla pois ja suuri osa illalla jo lähti pois. Niin. Otettiin sitten sunnuntaina, niin pienellä porukalla aamulla laskin kaskeja siihen ajamaan ihan sen metästysseuran Kettulinnan pihapiiriin. Ja sehän rusakon sieltä löyti ja ajeli siinä vähän aikaa. Oli muuten aivan äärettömän komeat mestat meillä, semmonen hirsimökki ja hienoja trofeita seinät täynnä. Ja oliko se joku metästysseuramökki vai? joo, kyllä, ja nylkyvaja pihassa. Ja Niin. oikein hyvät puitteet siitä. Ja joo, tosiaan Kaski siinä ajeli vähän ja sain sitten innostumaan porukan, kun siinä siivoiltiin aamu ja laitettiin kämppä kuntoon, että eikö käydä pikkusen kuitenkin jahissa vielä. Ja Niin, ennen kuin kotimatkaan. joo, no käydään pikkupisto ja semmonen motti, mitä ei edellispäivänä keretty käymään, kun tuommoinen väki kun on jahissa, niin se on vähän hihasta liikutella sitten paikasta toiseen. Ja Hessullakin oli ekaa kerta, kun järjesti tämmöistä isompaa, niin oppi paljon, että se pitää olla hirveän organisoitua ja saa kaikki pysymään tyytyväisenä ja virkeänä ja muuta. Ja Mutta sehän on mahdotonta. on, mutta hienosti meni, ei kyllä itsellä ollut valittamista. Kova tuuli oli, että lämpöliivi oli oikein hyvä varuste sillä passissa. Että Joo, sitä on kehuttu sitä lämpöliiviä. on. Joo, ihan oikein kätevä. Varsinkin jos välillä on koiramiehenä, niin saa sitten menee passiini päälle sen. Niin se on. Meillähän oli vähän susivaaraakin sitten siellä. No, siitä mistä aamulla Kaski ajoi, niin siinä ei montaa 100 metriä eteenpäin, niin iltapäivällä oli sitten poikkeuslupaa sudenpyyntiin, niin oli alkanut ajoa siitä ihan vierestä. Niin, että siellä oli susi metästäjiä sitten vaikka. Joo, kyllä, niillä oli poikkeuslupaa ja ilmeisesti jotain pihakäyntejä ollut susille. Ja se oli lähtenyt ihan siitä likeltä Kaski ajoa, missä se aamulla ajoi, niin iltapäivällä sitten siitä ajoi. Niin. Ei tiedetty mitään. Oi saakeli. No ei, siinä mentiin sitten sinne toiselle puolelle aluetta pikkupisto ottamaan ja ajavana koirana tai ylösajavana oli Pulma ja sitten oli tämä meidän Lapin koira ja ja pikku Motti ja siinä näki Hessu, että pellolla on naapuriseuran puolella. Pellolle meni kauriit ja ne tuli takaisin sieltä ja siitä box yksi nurin. Ne oli vähän levottoman olosia siinä ja siinä sitten koirilla ajettiin uudestaan samaa Mottia ja saatiin ne liikenteeseen. 3 saatiin siitä ja tuli vähän enemmän kuin ajateltiin, että 9 siinä nyt kaikkia oli ja 3 saatiin nurin, 5 henkeä meitä oli jahissa. Oho. Niin 4 passimiestä ja 1 koiraohjaaja. Lapin koiran ajo ammuttiin kaurissa. Jotenkin ne on niinku tavallaan, mitkä sä oot nyt käynyt metällä, mitkä ne on koirat on ajanut niitä, niin ei ole ihan semmosia, sanotaanko, että metästys niinku noihin jahteihin, mitä te lähtee tekemään. Niin. Kauris ja peurahommiin, niin ei ole ehkä semmosia ykköskoiria, mutta alueet on hyvin pieniä puskia peltojen keskellä, mitä pöläytellään ja silloin on monesti teitä lähellä, junaratoja ja sun muuta. Se pitää olla se koira hyppysissä. Niin kaikkein parhaimpia on tommoset Saksan seisojat tai vastaavat, mitkä niinku saat pois sieltä ajosta. Elikkä ne ei lähde pitkiä matkoja työntämään ja ne on näppylässä, niin ne saat pois, jos menee vaaran paikkaan, niin saa sitten pois koiraa sieltä. Toki se vaatii sen, tullut huomattu, että se pitää se pillin kuuloetäisyydellä olla, että se tulee pois. Niin. Viime viikonloppuna karkas ison tien yli Pulma ja ei kuulu pilliä. Niin silloin se pilli on sille niin tärkeä. Joo, sillä saa ohjattua sitä koiraa ja Lapin koirakin, niin ei se pitkä ajo ole, että se on hetki kun mäyräkoira menisi siellä niin kimeätä kimakkaa ääntä ja laittaa elukkaa liikenteeseen. Ja antaako se kuitenkin sitä ääntä ihan? Juu, molemmat antaa ääntä.
Oli mahtava. Itsekin silloin lauantaina niin ammun ohite kauriista lapinkoiraa. Ai. Joo, ja se oli, siinä ei varmaan ollut kuin 400 metriä, olisiko ollut ajomatka, ja sitten se kääntyi takaisinpäin. Mitä sitten, kun saatte ammuttua sille lapinkoirille, niin tuliko se kaarelle? Juu, nuhkimaan sinne. Niin. Ei mitään ihmeellistä sen puolella. No ja siinä lähdettiin pois siitä, mistä 3 kaurasta ammuttiin ja oltiin hymyssesuun ja lähdettiin nylkyhommiin. Niin seuraan vouti sieltä soittaa, että joo, että siinä eilen illalla oli 5 sutta siinä motissa. Oi. Tässä on myös se yksi syy, että minkä takia nuo on aika hyviä tuommoisissa paikoissa, niin siihen kun olisi ajokoraa kaskiakin laskenut reveriä, niin ei ne sudet välttämättä ollut kuin seuraavassa puskassa. Että niin. sehän olisi mennyt sinne ja ollut sitten vaarassa heti, mutta kyllä meillä vähän onnea oli matkassa tässä hommassa. Että... No oo. Mut joo, kyllähän lauantainakin tapahtumia oli paljon enempiä, nähtiin riistaa ja minäkin ammuin ohite ja muuta, mutta ei saatu saaliiksi. Mulla oli niinkin pitkä ampumamatka kuin 3 metriä. No miten se silleen? Sanoppa muut. Tuliko häiriötä? Ei tullut mitään häiriötä, kun perään takana vika. Niin. Menin siirtymään, kun näin siellä kauempana, että se menee tuolta välistä ohite. Ja ei se mennytkään, se tuli aika lujaa sitten suoraan kohti ja puska oli välissä. Ja sitten olinkin ihan myöhässä. Mutta tuosta matkasta kun ampuu ja ei näy kaurissa mitään merkkiä osumasta, niin tietää, että ei ollut lähelläkään. Niin. Se haulisuihku ei nimittäin monta kymmentä senttiä ole siinä vaiheessa. Ei se ole siinä. Toisaalta hyväkin, että ohilaukaus sitten. Niin. Mut joo, kyllä ihan mukava päivä ja mukava tutustua uusiin ihmisiin ja paljon tarinaa riitti sielläkin. Että... Joo, ei siellä nuotilla varmaan ihan hiljasta ole. Ei. Kyllä siellä tarinaa tulee. Monen näköistä juteltiin ja monet harmitteli, että kun kettupillityshommia olisi mukava harrastaa nyt, mutta kun ei ole lunta. Siellä ei suksia tarvi. No ei, kun mitä mäkin kuvia näen, niin pello ihan suunnilleen vihreänä oli. Joo, ihan kesää siellä. Joo. Meillä päinhän kyllä luntaa. Huomasi, kun lähti lenkille mehtään koirien kanssa, niin ilman lumikenkiä niin polveasta. Joo, kyllä nyt sitä on. Tai niin tiettyissä paikoissa. Niin meillä taas takana oli niin 6 mehtää kyllä itsellä siellä on. Niin ei siellä... Joo, nyt oli mukava tehdä puuhommia, kun ei niin polvia myöten mennyt sieltä. Joo, vähän kevyempää. Niin. Kevyttä hommaahan se ei ole. Ei saatana. Tälleen kun niin sanottua toimistotyötä tekee ja sitten kun sä yhden illan tai päivän riuhut saatan tätä tukkeen kanssa, niin oli jo roppa, mutta seuraavana päivänä pikkusen jumissa. Varmasti. Ei kyllä tehnyt, no vähän kävi risuja keräämässä siinä, mutta en saatana, että meni kyllä ihan huilaissa se päivä. No nyt taas parina päivänä sillä käynyt touhuumassa. Joo, niin se oli itselläkin kun kävi eilen. En mä varmaan itse kävellyt kuin 1,5 kilometriä mä tässä, mutta polveen asti tulee, niin kaikki lonkkalihakset ja semmoista, kun sä joudut vetämään jalkaa ylös. Niin se on. Siinä, niin kyllä tuntuu vähän se, että touhunut mukaamassa enemmänkin. No se tämmöiselle pullukalle tekee ihan hyvää. Tekee. Joo ja sitten hei, mutta käytiinhän me tuossa viikollakin Kasken kanssa vähän karattiin töistä ja käytiin vähän jänistä ajattamassa. Tai tarkoituksenahan oli vähän tiedustella, että olisiko siinä peuroja likellä ja sehän sai mehtäjäniksen ajoa sieltä ja 2,5 tuntia se touhus sitä ja Jyrkikin soitti jo töistä, että hänellä loppui työpäivä tässä, että hän voisi tuon 1 mehtäpalstan käydä kahtoon lumikengille ja otti haulikon mukaan. Ja niin vaan pääs boksauttamaan. Oliko se sitten niin kuin Jykä tiesi, että sä oot metällä sitten vai? Joo, mä laitoin viestiä sille, että tuu passiin. Näitkö sä sitten, että se lähti mehtäjäniksen perään? Ei, mutta jäljistä näin. Että niin. Mehtäjänis on. Joo. Joo. Vähän sen jäi jälkeen ja ei ääntä tullut hirveästi ja tosi paljon hukkaa. No, se oli melkein hukaan perään. Ja sitten sai sen kunnolla ylös, niin ei siinä montaa 100 metriä mennytkään, niin tuli Jykälle kopiksi. Niin. Siinä saatiin Kaskelle kaatoa, hyvää teki. Kyllä innokkaasti hakkee nyt. Ja no niin. sitten tietenkin kun väsymys tulee, niin saa kävellä sinne aika paljon. Niin. Se on semmoista. Niin ja käytiin sitten Porissa viikonloppuna jahissa kanssa, saatiin kutsu siellä
rusakkorallihommissa niin peurajahtiin ja oliko meitä 5 koiraa maastossa ja vähän reilu tunti meni kun saatiin ajoa aina aikaan. 2 vetoa oli siellä ja hyvä paikka tuli itsellekin jätin ampumatta. Ettei aikuista naarasta pyrittiin välttämään ettei ammuta. Niin. Jätin sitten ampumatta tietenkin. Vaikka hyvä paikka olisi ollutkin ja minusta se oli vähän pikkunen ja kaikkea. Mutta parempi näin. Todettiin siinä makkaratauolla, että kanta on aika huono, että näin kauan menee näin monella koiralla löytää se elukka-ajo. Eli mitä siellä näkee elukoita, niin ne monesti ryppäissä ja isommissa porukoissa hakee turvaa toisesta ja jossain pellolla, niin saattaa vääristää sitä kanta-arviota sitten aika laillakin. Niin, totta. Se siinä todettiin ja hyvin sen on viime viikonloppuina ammuttu, niin. Saatiin koirille hyviä reenejä siitä ja kaski ei varmaan 2 minuuttia mennyt kun alkoi ajoa ja se taisi olla kettuajo ja kysyikin siinä Voudilta sitten trackeriviestillä, kun se oli vähän kauempana, että otanko koiran pois vai meinaatteko, että kääntyy tuolta, niin se laittoi viesti, ota koira pois, soita jos tarvit apua, että hän tulee avuksi ottamaan koiraa kiinni sieltä ja mä ajattelin, no ei siinä, hyppäsin autoon ja lähdin ajamaan, niin katsoin, että kaski olikin lukenut trackeriviesti, se lopetti ajoa, kun se meni naapurin puolelle ja tuli takaisin. Mutta mä luulen, että siellä oli joku kettu tai joku muu ajossa, mikä ei niin mieluisa ollut. Niin, se kääntyi pois sitten. Joo, mutta hyvä oli se, että trackeriviestikin on saanut. Ei huono. Joo, sitten melkein samalta alueeltahan se löyti toisen ja monta kilometriä paino menemään sen perässä, mutta ei tullut passi. Joo. Ei tullut passi, että peurakaato jäi nyt tältä kauelta kyllä saamatta kaskelle, mutta tosiaan hyviä töitä. Ei voi valittaa. Nuori koira ja loppusyksystä taas kehutaan niin kuin omaa koiraa tietenkin. Totta kai. Mutta voi olla ylpeä joo. Mielenkiinnolla ootan sitten ensi kautta taas. Onhan tätä katto vielä jäljellä, ei sen puolelle. Niin, ei. Ja sittenhän me otettiin siinä Kullalla seuraava päivä niin vähän rusakkoa ja kaurista käytiin kahtelemassa ja oli tosi tiukassa, ei löytynyt oikein mistään mitään. Ja muutama rusakko saatiin liikenteeseen ja ne meni vähän kauas ja sitten oli kettu meillä siellä ja Melissähän oli into piukena, että työnnetään pulma siihen, katsotaan mitä pulma tekee ja tuumaa. Ja sehän tuuppasi sen sitten menemään ja kokeili ampuakin, oli aika pitkä matka, likelle 100 metriä siinä unalla haulikolle. Ei jäänyt. Oli vähän liian pitkä matka. No on se jo vähän. Ei se terveenä jatko kyllä matkaa, meni Tampereen tien yli ja siinä pikkuisen, ei kuulu pilliä ja minä juoksen autoon ja Tampereen tien yli sieltä sitten koiran joesta kiinni, se oli uimassa sillä. Se meni innokkaasti joo, kyllä kettu maistui sille. Joo. Saatteko te lauantaina mitään sitten? Kyllä joo, ihan viimeinen veto ja viimeinen puska, mikä ajateltiin, että sitten riittää, niin ei lähtenyt mitään siitä liikenteeseen ja passit vähän niin kuin purkaantui jo siitä ja meitä oli 3 passimiestä oli siinä. Että mä käyn vielä tuo yhden kuluman, mitä ei käyty tästä saarekkeesta. Ja sieltä kaski sitten parkas rusakkoajon päälle ja soitin Hessulle, että hei, ajo tulee ihan suoraan teitä kohti, että ettekä tuo autossa ole jo. Ja ei, tässä ollaan vielä pellolla. Ja niin vaan suoraan niille ja kopsia rusakko nuri. Oli muuten valtavan kokoinen. Oh. Varmaan 5 kilon rusakko, semmonen 1,5 metriä. Oho. Mä en oo kyllä nähnyt noin isoa, että on muutama kuvaakin saattaa, nää nyt ei katsojille välity, mutta sun reaktio voi tästä ehkä välittyä. Oho. Tuommoinenhan syö pikkulapsia mennessään jotain. Onko se pitää tälleen näin, niin se on saatana polviin asti melkein. Niin. Leuan korkealla pitää, niin no, kuono on tuossa kohdalla. Että on aika hyvän kokoinen. Hirveän kokoinen röllykkä. Ei saakeli.
Se täytyy kehua noita teräspaukkuja, että tuossakin oli 48 metriä suunnilleen matka. Ja sama oli Jyrkille, kun se ampui sen mehtäjäniksi, että tosi pitkää matkaa on oikeasti hyvä patruuna teräspaukku. Joo. Lähtönopeudet on niin valtavia. Niin se on. Niin mä Jykän kanssa puhuttiin se, kun kaattiin puita, niin puhuu siitä, että matkaa oli. Kyllä. Ja ihan muistan, kun ennen puhuttiin, että sama kuin hiekalla heittäisi ne teräspaukut. On menty aika paljon eteenpäin niistä. Oo. Mutta sekin on aika paljon, niin kuin mitä itsekin huomasi, kun kuvio ampui, niin se on tosi paljon niin kuin pyssystäkin kiinni, haulikosta kiinni. On mikä... ja supistajista ja se pitää ihan testailla. Niitä ei ole helppo testata, kun paikkalissa on niin ruostunut tuo suppare, se lähde irti. Joo, mä kuulin sanoa, että Jykällä se on supistajat. Mä sanoinkin, että ei ottanut Aleksi paljon supistajia vaihella. Joo, kyllä mä oon yrittänyt rasvata ja liottaa sitä kitonkeja ja kaikkea. Ei tarvii vaihella. Ei, rupeaa olla vähän ehtoon puolella se pyssy muutenkin. Mutta miksei kun se sopii poskelle, niin se ei sillä metästys. Ja sillähän pystyy myös melomaan ja kaikkea. Jos ojaa yli pitää hypätä, niin sitä voi käyttää tukikeppinä. Voi, vaikka ei haittaa, vaikka mulla aseekin sen kanssa. Niin, ei sen puoleen. Se ei ole vaarallista. Ei tosissaan ole. Mutta oikein mukava pyssyä ampua ja aika painavahan se on. Niin, se itselläkin on paikkaili jo. Puolarin paikkaili, ne on sitten toki nyt on käyttänyt pitkään aikaa. Niin mullakin mä muistan, kun oltiin Puolangalla metällä, oli semmoinen suoylitys. Mä tosta mä hyppään, enpä hypännytkään puoleen välistä ja saatana jokeen ja pyssy tälleen ylös ja blumps, saatana siellä oli pyssyn kanssa. Joo. Pikkusen ravisteli vaan pyssyä ja ei muuta kuin vetoi. Niinpä. Joo, se on työkalu. Uusi pumppuhaulikko on skaapissa. Mä heillä nyt joku se eluka ampunutkin. Onko sä ostanut uuden pumppuhaulikon? No, olisikohan 4 vuotta sitten. Niin, no uusi, ei sitten enää uusi. Mutta et sä kyllä sitä paljon käyttänyt. Näin, uutena mä se ostin. Niin. Winchesterin pumppu, mutta no, se voi olla, että ehkä ensi kaudella on jo käytössä sitten. Tässä vähän enempi sillä reenata. Niin on se vähän, se niin kuin sanotaan, uudestaan laukus on vähän erilainen kuin puolerissa. No ei sitä tarvii reenata. Siinä on pikkusen kuluma eri kuin tuossa paikallisessa. No eikä mukaan, kun sä lataat uudestaan sen, niin eikä mukaan tähtäyspiste muutu. Ei, kyllä mä nyt joku sen 100 kiekkoa ampunut. Niin, se tulee siinä. Se käytännössä kun ammut, niin se menee taakse sitä ampumisvoimasta jo. Et sun ei tarvitse kuin työntää eteenpäin. Niin justiin. Mutta tietenkin, että rytmi siihen tulee, niin pitää... Niin, harjoitella, niin. No se on kuin pyssy. Mulla tahtoo olla vähän, kun se on maastokuvioinen se haulikko, niin pippulinja ei niinku näy niin selkeästi, kun se jotenkin häviää maastoon. Se on ehkä siinä vähän ongelma. Mä oon tykkästynyt älyttömästi, kun mulla itsellä kato se valo niin juova tai se piste siellä. Niin. Kyllä. Se on niinku se, heti kun sä nostat sen, valojuova tai se valopiste, niin heti kun sä nostat sen, niin se on niinku näkyy kirkkaana hyvin ja se on vielä semmoinen vihreä siinä. Niin. Mikä tähtää se etupiste siellä kirkkaampi. Joo, se on ihan hyvä, mutta en tiedä, vois kokeilla itsekin, että se hahmottuisiko se paremmin kuin semmoisen laittaisi. Mutta se on niitä kesäasioita sitten ne. Niin. Olihan nyt erämessutkin, oli tarkoitus sinne mennä kanssa, mutta... Niin Helsinkiin. Niin, Helsingin erämessut ja venemessut ja... Totesin sitten, että on vähän liikaa yhdelle viikonlopulle ensin ajaa Helsinkiin tästä, mitähän tästä ajaa, 4 tuntia ja siitä Poriin 4 tuntia, että käy messuilla välissä. Niin. Olisi halpa viikonloppu, sieltä olisi ostanut veneen, traileri, sitten erämessulta vähän kaikkea. Niin. Sen mä vähän kuulin, että oli ollut vähän pettymys kuulemma se erämessut. Joo, en osaa sanoa, en ole niin paljon seurannut. Aika moni sanoo jo, että hirveän vähän oli osastoja. Joo, niin se sanoi, että oli niinku tosi pieni se osasto siellä ollut, että ei ollut paljon siellä. 35 000 kävijää koko viikonloppuun aikaa, että ei se nyt... Niin, mutta sanotaanko, että se varmaan se venemessut vie aikaa paljon siinä. Niin. Nämä oli kato samassa ollut. Kyllä. Hyvä idea kyllä silleen. Joo, on. Aika paljon
saman alan On, harrastajia. on. Harrastaa veneilyä ja metsästystä. Että molemmat montaa ihmistä kiinnostaa. Kyllä. Että on tosi hyvä, että niinku yhdistää tolleen noin. Kyllä. Ja paljon eräilyä muutenkin siellä. Niin. Olisi ollut kyllä ihan hyvä käydä, mutta en tiedä onko se paikkana sitten tuo Helsinki ehkä se paras. Niin, sanotaan, niin kun, että jos Pohjois-Suomestakin sinne lähtee, niin se on aika monen matka. Keskellä Suomea on se ehkä paras. Ehkä Jyväskylä voisi olla se. Mutta ehkä ensi vuonna sitten Jyväskylässä. Tuossa paviljonissa aika hyvät puitteet. Niin. Ei ole tuonne Jyväskylässä ikinä ollut erämessuja. En osaa sanoa. Tai en ainakaan käynyt itse tänne, tai muistaakseni, että olisiko ollut. Niin, voi olla, että pienempiä ainakin on tässä, mutta aika vähän niillä on tullut käytyä ylipäätänsä. Ei ole, muutamalla on tullut käytyä vaan. Se, jonka viime vuonna käytiin siellä, se Riihimäellä. Juu. Se oli hyvä. Ne olikin isot messut. Ja kyllä se ehkä tuo kesäaikakin on vähän parempi, että on sitten ulkona pisteet. Niin, on se on. Ja sitten kaikkia ruokasysteemiä, kaljatelttaa ja Niin. telttoja esillä siellä ja muuta. Että kyllä se kesäaika on niinku parempi noille messuille. Ja sitten ihmiset on lomilla, niin ne kerkee käymään. Ja Niin se voi on. monesti ottaa lapsetkin mukaan. Niin saattaa olla ehkä vähän enemmän kävijöitä. Niin, totta. Ajateltuna. On. Se on ihan totta. Kyllä. Se alkaisi pilkkikausikin kohta. Ja kohta on ihan parhaimmillaan kelit. Kyllä vähän polttelis. Mä en tiedä, että menisikö huomenna pilkille vai menisikö töihin. Että vähän sinne. Ahaa. Miten joutuu valitettavasti menee töihin? Pystyispä valitsemaan tolleen. No kyllä se on toisaalta ihan hyvä, että sulla on niitä töitä. Että Niin, no meillä on joo. sen verran vähissä nuo työt, että kerkee harrastamaan. Niin. Onhan se kans ikävä puoli siinä. On joo, nyt ei rakenneta ja kukaan ei investoi yhtään mihinkään. Melko vähissä on. Nyt puuhaa kuitenkin, mutta kyllä ne niinku vähenemään päin on. Se tulee todella hiljainen kevät rakennuspuolella. Niinku. Joo. Ja onhan se nyt hiljentymään päin ollut jo pitkä aikaa. No on se. Se on mitä nyt itsekin pikkusen seuraa uutisia, niin korot ja kaikkia epävarmuutta koko aika työpaikoista lakkoillaan ja tulee kaikkea. Niin ei ihmiset uskalla investoida isoja. Onneksi sen verran on tullut metällä käyty, että on lihaa pakkasessa ja käy sitten vähän nimikalalla. Niin. On kalaa ruokaakin välillä. Vielä kun laittaa keväällä peruut maahan, niin pärjää ensi syksyyn asti. No näin oo. Kyllähän se omavaraisuus aina on mukavaa. Ei ole kyllä lihaa paljon kaupasta tarvinnut ostaa vuosia. Ei, no meilläkin ehkä kanaa aina. Nyt kun jäi tuo koiratarjoita tuohon tyhjäksi, niin kesäksi kanoja ottaa sinne. Miksei? Joo, niin tuo naapurikin jo sanoi, että ei muuta kuin kanat sinne. Sulla on kokemustakin sinne. Sulla oli semmoinen mukava kukkokin. Kunteri. Kyntterikukka. Ei, onhan ne mukavia, mutta se on vaan ehkä täällä, no on se joo tuolla alatuntilla, niin vaikka se pitäisikin vapaana, tuskin, ei ne iso niin kuin pitkälle lenkelle siinä lähde. Tuossa on sen verran kettuja, että ne lähtee kyllä aika äkkiä. Ei ne lähde mihinkään. No, mutta sitten olisi syy kytätä tuossa iltaisin. Niin. Nythän olisi hyvä kuutamo kyllä, että voisi sitä kettuhommaakin harrastaa. Aika paljon tuntuu jälkiä olevan tuolla, että kiima taitaa olla päällänsä ja pyörivät pitkiinsä ja huutelevat. Niin. Sun täytyy lähteä vastaan pillin kanssa niille. Niin. Voisi sitä käydä kokeilemassa, että miten se onnistuu. No näin, totta. Ei tarvi kovin kauas mennä, kun menisi siihen omaan kotipihaan ja lumikasan päälle istumaan ja pillittämään. Siinähän se voisi ollakin. Joo, jos on hyvä kuutamo, niin voisi vaikka mennä. Niin, silloin se on ihan parhaimmillaan. Niin, kyllä. On. Kyllä vaan. Teillähän, eikö ensi kuussa työ lähdette sinne, vai oliko se maaliskuussa, vai milloin työ lähdette sinne Norjaan. Norjaan? Joo, ensi kuun alkupuolella olisi tarkoitus Norjaa, riekko- ja kalareissua vähän siihen. Joo. Vähän oppaitakin kysytty siellä, että minkälaista olisi. Ja oliko 20 000 kruunua oli niin kuin viikon reissu oppaalta. Elikkä 1000
800 euroa suunnilleen. Niin. Nythän se kruunu on tosi alhaalla. Niin. Elikkä 3 viikkotunturissa kelkkakyyditys sinne, lämmin teltta tulee oppaan puolesta. Ja 20 metriä teltasta niin pääsis jo Pilkille ja sitten siinä lähellä on riekkomaat sun muuta. Että... Niin, eli siihen kuuluu niin kuin teltta, opas, sinne niin kuin kyydit. Niin. Eli ei oikeastaan tarvitse itse mitään muuta viedä kuin ruuat ja juomat. Niin. No en kyllä pidä pahaan. Niin, ei se nyt mikään hälytä. Se äkkiä tulee, meinattiin ensin, että vaunulla menisi sinne kaatokeinoon ja siinä majoittuisi ja siitä sitten kävisi lähimaastoja riekostaa, mutta jos haluaa johonkin kauemmas mennä, niin pitäisi olla kelkka. Vuokraat sen kelka, se on äkkiä 300 vuorokausikelkka. Niin on. Ja sitten menet kuitenkin ihan summan mutiikassa mestoihin, että meitäkin jos 3 nyt menossa, niin se on 500 per turpa, jäisi se vaunu pois perästä. Saa sitä jo polttoaineessa jonkun verran. Vähän pohditaan, että miten tehdään. Niin. Vähän myöhässä ollaan 3 viikon päästä reissu on, niin olisi pitänyt jo vähän aikaisemmin noita kysellä, mutta onhan siinä vaarana sitten, että on vähän huonoa keliä, myrskyä, tuiskua, kylmää. No niin, mistä niin, ei niitä tiedä. Ei tuo maaliskuu vielä ole Ei. Ja ajaa tästä 12 tuntia sinne, ettei se nyt ihan tuossa naapurissa ole. Kyllä se oli niin helppoa, kun lennettiin tonne Rovaniemelle. Se on tunti 10 minuuttia. Niin. On se ihan niin monesti, kun ollaan autolla sinne ajettu, niin ohoho. Niinpä. Joo, on se vähän pitkä matka ajelle ja matkallahan olisi jotain majoitusta pakko ottaa sitten joku hotelli tai muuta. Että se on niin mukava, kun tuut sitä, oot viikon rymynyt tuolla ja pesut on mitä on telttasaunahan sinne varmasti mukaan pitäisi ottaa. Mutta silti niin olisi se mukava nukkua 1 yö ihan hotellin sängyssä ja käydä pesulla. Niin, jos ajattelis silleen, että niin kun te lähette sieltä, niin siitä vaikka ajaisi vaikka 200-300 kilsaa. Niin, kyllä. Että niin kuin siellä sitten, niin kuin, jos saisi sitten se yön, niin. Kävisi pesseymässä ja syömässä hyvät yöunet. Niin, kyllähän sitä yleensä teltassa nukkuu hyvin. Joo, mutta sä niin kuin viikon oot ja rymyät tuolla noin, niin... Niin, ja mullakin uniapnea on, niin ei sitä uniapnea vehettä. Niin, ei. Roudaten. Vähän huonosti saa sähköä. Onhan sitten aggregaattimahdollisuus tietenkin. Kysy sitä norjalaiselta. Se aggregaatti mukaan. Niin. 200 € oli aggregaattivuokra ja bensat. Viikko? Niin. Vittu, heillä tuossa jääpalakonekin mukana sitten. Kyllä se varmaan ihmettelisi, kun vittu yksi saatana rekioista. Jääpalakoneetta ja uniapneakoneetta. Joo. Mutta kyllä mä uskon, että ne on tainnut nähdä kaiken. Ja on varmasti monennäköistä turista. Niin, ja sillähän taitaa muuten olla kieltokin päällä, että turistit ei saa ajella kalalle moottorikelkalla. Joo, tuli pohjoissa, kun Sodankylässä oltiin, niin juteltiin tosta noin, niin ja Rovaniemellä kans, niin sä et saa reitiltä poiketa mihinkään. Et siellä oli, se sanoikin, että jotkut oli poikennut reitiltä, se oli niinku törkeästi, oliko 30 kilsaa. Ne oliko melkein 900 € saanut sakkoja. Niin Suomen puolella. Niin, Suomen puolella. Kun oli poikennut reitiltä ja mennyt sitten kalalle, niin... Joo. Ja Norjassakaan ei saa, tai sillä on se aika, milloin ei saa Suomen turistit tai ulkomaalaiset. Joo, ei niinku tuolla on niinku koko aikan se, että sä reitiltä et saa poiketa. Ellei jää sit joku niinku reitillä semmoinen pätkä tulee, mikä on mennä vaikka järven yli tai lammen yli. No siihen saat jäädä pilkillä. Niin, totta kai. Joo. Joo, kyllä niiden kanssa pitää olla tarkkana. Joo. Mutta hiihtämällä saa mennä. Että voi ihan hiihtää, mutta et saa hiihdä mihinkään kesken. Joo, niin se sanoo sitten ne paikalliset, ketkä oli töissä, niin nekin sanoo sitä, että ne kelkalla menee ja sitten ahkiolla vetää hiihtämällä. Kyllä, silleen se onnistus tuollakin, mutta sitten ei ole tietoa kuitenkaan, että onko kalamestoa. Niin. Viime vuonna käytiin siinä lähistöllä pyörähtämässä muutamalla lätäköllä, niin ei kalaa.
Onhan se, tommonen paikallinen kuitenkin tietää, eihän sekään ikinä mitään varmaa on. Niin, mutta siis on se kuitenkin sitten puolet varmempaa silleen, kun itse lähet silleen kartasta silleen, ja tuosta. Niin, kyllä. On sillä tietotaito ja osaaminen kuitenkin. Ja niin. Maastoja. Niin. Joo, se pääsee. Ja kyllä mä epäilen, että jos kalamestoista, niin siellä varmasti saa vähän helpommin sen niin. Täällä. Se on totta. Vaikka olisi ahventakin ja haukea, ei mua haittaa semmoisetkaan saalit yhtään. Joo, kyllä täytyy, no nyt tänä vuonna, tai nyt tohon en lähde, en pystykään kyllä lähteä mukaan. Meillä on vähän kun lomat pitää aina anoa, niin helvetin aika sinne. Mutta kyllä tuohon itsekin haluaa, että just että niin telttamajoitus ja ihan kaikki tommonen. Niin, kyllä. Siinä on vähän ekstriimiä. Niin. Sieltä ei lähetäkään lähikaupassa käymään sitten. Joo, ei. Mutta joo, ei ole vielä varmuutta, että lähdetäänkö siihen reissuun. Mutta sinne mennään kuitenkin. Ja onko se sitten vaunu vai mennäänkö tuolla? Niin, että ette ole lukko vielä lyönyt sitä opasta. Ei ole. Joo. Mutta joo, ihan mielenkiintoista päästä sinne itsekin tutustumaan. Ja mestoihin ja opashommaan siellä. Että niin. Siinä samalla. Mielenkiintoista. Toivottavasti se puhuisi pelkkää Norjaa sulle. Kyllä se ainakin sähköposti oli englanniksi, mutta sehän toimii Google-kääntäjänä. niin, jo puhelimella koko ajan pitää. Niin. Joo, ei sitä Norjasta sitä ymmärrä kyllä hevon helvettiä. Joo. Pullon kun juo kossua, niin kyllä sitten käsimerkit ja kaikki. Niin. Joo. Mutta sehän suomalaisella onkin pahin, että suomalainen osaa yllättävän hyvin englantia, mutta se ei edes yritä. Monet ulkomaalaiset, vaikka ne ei osaisi puhua englantia, ne yrittää jotain niin kuin sanoa sinne päin. Niin, se on. Ymmärtää jo, että kyllä nyt sen verran englannin taitoa löytyy kuitenkin, että pärjää tommosessa. Joo, todellakin. Näin se on. Mitä meillä on mittarissa? Tuleeko liian pitkää jaksoa? Ei, kyllä se alkaa olla, että taputeltaan tähän näin. Joo. Otetaan viikon päästä taas uudet kuulemiset. Niin. Joo, ensi viikon loppuna onkin perho, ei me kotona olla taas. Lähdetään vähän ruokahommia tekemään, siinä on yksi asiakastilaisuus. Ja varmaan sitten jäähän siihen mehtuuhommiin lauantaiksi. Niin. Niin sillä koko viikon lopusakkia. Ei ole Sammakkolammella tämä tapahtuma, että se on muualla, mutta käydään perhossa kuitenkin tekemässä ruokaa. Oliko se joku 70 ihmistä? Niin. Ja tarjoilut sun muut siihen, niin se on perjantaina eikö tuo ystävänpäivä? Mennäisin sanoa itsenäisyys. Milloin? Perjantaina ystävä? 14. päivä. Nopeasti. Käy hakemassa kukkia ja näin. No kun se ei ole vittu mun ystävä. Mä en ikinä ymmärrä sitä, että kun kaikki on innossaan suklaata, kaikki apua. Mutta kun se ei ole mun ystävä, se on mun vaimo. Niin. Sä oot mun ystävä. No älä mulle kukkia. En tuo, jonkun muun saat kuin kukkia. Joo. Tuo vaikka joskus olut, niin se on. Tehdäänkö silleen, että ensi jaksoon niin tuu vaan toisellemme jotkut erikoisolut. Käy. Niin voidaan sitten arvostella ja muistaa ystävänpäivälahjalla. No niin, tehdään tällainen. Siinähän on suunnitelma. Kiitoksia tästä jatkosta jaksosta, niin seuraavaan kertaan. Jes, hyvä, moro.